Hyvää sunnuntai-iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan telinevoimistelun Suomen mestaruuskilpailuja. Ja todennäköisesti ja tuleekin olemaan erityistä tunnelatausta tänään miesten rekissä, nimenomaan Jari Mönkkösen osalta. Mönkkönen ilmoitti eilen, että nämä ovat hänen viimeiset kisansa, joten siinäkin mielessä jännitystä ja historian havinaa on tänään ilmassa. Tervetuloa mukaan. Ja tässä on sitten tämän viikonvaihteen merkittävin uutinen, Jari Mönkkösen uran viimeinen rekkisarja. Hän on voittanut Euroopan mestaruushopeaa 98, voittanut urallaan kertaalleen maailmancupin osakilpailun. SM-kultamitaleja miehellä on 29. Tuleeko tänään se 30. uran viimeisessä kilpailussa? Kovacs irroitus onnistuu ja mies tarjoilee parasta osaamistaan Helsingissä telinevoimistelun SM-kisoja seuraavalle yleisölle. Todella huikea urheilija on tässä kyseessä. Ei säästele yhtään tässä rekillä. Antaa palaa niin paljon kuin lähtee. Upeasti etenee sarjaan. Ei mitään erityisiä pysähdyksiä. Ja sitten valmistautuminen kohta siihen uran viimeiseen alastuloon. Siihen päättyy pitkä, monet arvokisat läpikäynyt Jari Mönkkönen ja hänen huikea uransa ja huipputus myöskin paikalla olevalle yleisölle ja TV-katsojille. Ja Jani Tanskanen antaa tunteita pursuavan tervehdyksensä, samoin Jarkko Harju vanhoista seurakavereista. Ja kyllä Mikko Kautto, sinullekin tämä merkitsee vanhana rekkispesialistina paljon, kun Jari Mönkkönen tekee tilaa nuoremmilleen. Siellä ovat Torkkeli, Kuusela, Timo Nuotio henkilökohtaisena valmentajana ja monet muut. Kyllä ilman muuta todella hieno urheilija, hieno kaveri, hieno mies ennen kaikkea tässä. Nyt on päättämässä uraansa. Siinä jää iso aukko nuorille miehille ja Timo Niemelällekin täytettäväksi, kun Jari Mönkkösen uran viimeinen rekkisarja vielä kertaalleen ja tuo mainio Kovacs irroitus sekin onnistuu. Jari Mönkkönen 30. Suomen mestaruuteensa pistein 15.375. Hän ottaa kultaa kilpailussa, jossa ura päättyy ja kanssakilpailijat käyvät vielä kertaalleen tervehtimässä. Tässä tulevat myöskin lopputulokset Riku Koivuselle, sittenkin myös hopeaa 3 pronssin jatkoksi. Ja Toni Oikarikin on tänään mukavasti mitaleilla myöskin rekillä, ottaa jälleen pronssia pistein 14.475.